Jes, mä ilmoitan, Yes. kun supportti vapaa. Charlie. Juu, Eppo odottaa. Charlie. Mä pistin sen lukkoon, voi helvata. Engineeri missä? Täällä. Hyvä. Siinä sulle ensimmäinen laatikko. Hyvää kaljaa. Vapautuu 10 sekuntia. Uitti. Tai nyt 10. Selvä. Juu. Vapaus. Kiitos. AT katolle. Yes. Kun siellä katolla onkaan, niin me tulkaa sisälle ja antakaa ATD mennä katolle. Joo, kuitti. Joo, ei käy hyvin. Mä näytän tästä alaspäin, jos ette päästä siihen netistä. Olkaa hyvät. Jees, ei muuta kuin autoon. Lähdetään. Vapautan supportin sitten jossain kohtaisessa tässä, vai olisiko parempi tässä saman tien? Tässä on kyllä Tuu vaan Juu. Mennään kuten Jonni. kyydissä. Joo, sit mennä. Los. Eikö vähän kuule? Mä heitän diskon mutelle jatkan tuolla pelichatissa. Oho, mitäs nyt on? Tai itse asiassa mä laitan puistutaakin päälle. Vai on puita, meillä on AT. Davai. Nyt menee hyvin. No, onneksi ei oo mikään vetäviä. Sinne No, meni. siinä meni AT. Ota idipoli, tuu niin sit vaan Ei kun sä käykää tehkää juokseen ajan. Optimistinen ajatus me juoksu. Kyllä tässä kyllä rekas äänet. Ei ehkä. Turvoi öljyä ja kunnon Riidikoi. Nyt menet sitten jumalaana ihan itse sinne päätyyn asti. Oli täytyy näkee mennyt. Tässä on joku eri... Joo, voit sä ehkä saada kato OP:llä jotain sieltä. Ja sitten ne... Tai satselimaa. Niin, se on se rekas. Aina space-pohjaa ja W-pohjaa, niin se pitää... On muuten jännä, että se on muuten mennyt puolittain. Niin onkin mä... Just kun huomattiin, niin... Me mun attackin kautta. Joo, niin mä ajattelin kans jos samaa... Joo, jos vähän lakas, mä en tiedä mitä oikein tapahtuu, kun yhtäkkiä se pomppitaan mikä sen ruutusalla eteen. Oikein taloja ja puita edessä. Joo, kävi itellä ihan sama, jos mä ittelisin alkuun. Hyvät on nokialaiset, kun nousi liukasta mäkkeä ylös. Viimeisimmät hakkapelit. Taitaa olla kyllä Petrovilaisen tällainen. Ja se ei. Joo, ei nää Minun mielestä nokialaiset näytti käyvän hyvin. Mä sanoin attack! Lakailee nimittäin tää nyt. Tää kun maalla asustelee, niin liikaa porukkaa samassa ryhmässä. Boksihan onkin latautunut jo, niin jos tarvii, niin sano. Joo. Puskekaa suoraan pointti sinne niin movelle. Se voi olla me hävitään tää. Uni sä kerkeet spawnaa tohon OP:lle ja mä nostan siitä ylös, niin saadaan heti uusi. Tuun heti. 3 sekkaa nyt laitettu.
saakka. Granaatti. Voi vittu, vihu otti OPn pois. Joo. Kärrisoni kuumattaa. Yritän päästä 20 sekuntia, ei se menee nyt näköjään. Uusi OP. Kärri tuhotaan tuolta takana. Joo. Näkyykö siellä ketään? Mä tapoin sen. Okei. Puskekaa vaan. Mä menen tekemään takakerin. Ei oo onks sinne se pidemmältä teillä jossain opsen? Kuinka? Siinä Jumalainen heti aidan toisella puolella mökin takana. Okei. Ehkä sain sen. Selvä. Siellä talossa Jumalainen on varmaan sakki. Joo. Oh joo, täällä oli yläkerrassa. Pari keijää. Täällä on infi. Tarko apui. Se on squadi siellä Jumala. Okei. Joo, tää oli vasta. Saat. Meillä se Lapiolla vetästä. Joo, täällä yksi ainakin squad. MK ampuu tuolta lännestä. Jep. Wall menee juoksee.
Pingin talossa kulisee. Ympärillä, takana ja sisällä. Suojaas mun, mä pistän säätselisen. Me yritän. Ai vittu, joo. Ai, tulee tuovalta joo. Me en nähnyt sitä. Joo, ei mitään. Sätsä voi olla hyvä idea kyllä. HP meni näkee. Puskikaa. Kaikki löysät pois vaan, ei istuta. Laita OP pressi vaan. Ei saa vielä. Joo, mennään. Joo, Nyt menee joku 60 sekuntia ainakin. selvä. Oli, yritetään lähteä. Pointti valuu meille hyvä. — 75 sekuntia op. Selvä. Mä kahtoo tää Garrison merkkiä. Mitä käy sun? Komentajan Garrison merkin suuntaan. Juu. Tää vittu. Siellä on juoksuhauvossa porukkaa tulossa. Joo. Pusketaanko mä setännyt se yhden juttu? Kärjiltävä. Juu, puskakaa sieltä vaan. OPC vielä 35 sekuntia. Sä älkää sinne puskeko sinne Infimekille, vaan puskekaa tätä missä me oltiin. No, jaa, eikö mä ajattelin, että mä otan sitä kärjillä. Pakko saada, otetaan kato tuota pointtia. Äijä tässä sisällä. Pentille vois sanoa sitä kärjillä. He tietää. Missäs? Halpus tullut. Pilosen suplit tullut. Jumala, ja siinä talos yläkerrassa sain peneltyä. Joo. Clearattu. Tuot tulee pingiltä. Yes. Juu, siellä on luultavasti käyjäs on, niin mapissa näkyy niin paljon infiä siellä. Kiekos. Tuot liikkuu. Se on OP. Tuli tohon talon kulmalle perheelliseksi. Joo. Ardi tulee kyllä saamari suoraan niskaan. Joo, niin tulee. No, pitää liikkua nopeasti. Pusketaan me OP kuuma. P6 nyt sitten. Ja kyllä vai, mennäänkö suoraan searchiin? Sillai sivusta. Pointtia, mut niinku vestipuolella. Yes.
piti tien yli tulla tänne Westin suuntaan. Oi vittu, tankki sai. Joo, siinä on peineli. Kurkkasen pikkasen ja saman tien läsähti. Sama ongelma. Pingissä peneli. Juu, se on meillä. Tiedossa, juu. T5 num 9 niin on vihollisen jalkaväkeä, mahdollisesti OP tai Garrisoni. Missä? Täältä pyrkii ainakin täältä. Okei. Siis tuolla. Joo, meillä nurkilla. Kuitti. Joo. Pantteri pingissä. Juuri siellä. Sieltä taas ryhmänen lähti liikenteessä. Siellä on. Kuitti. Keskellä tietä. Suoraan 190 suunnassa. 190 suunnassa. Tulee Otetaan tuo OP pois tosta pohjoispuolella. E6 liikettä tulee tuolta etelä suoraan talojen myötäisesti. Joo. Pingissä hullusti inffi, varmaan kun OP spawni tuolla sisäpihalla. Kääri kuumaa, eikö tuo HP kuumaa? Pohjoinen putsattu. Jatketaan Hyvä. pusku etelä. Talo. Pingin jalkaväkeä. Ruumiista. Etelä. Talo. Täällä porukka. Jos täällä on pingistä Southwest tulee KK tuulta OPn oikealle puolelle, varokka. Okei. Pingin talossa porukka. Alakerras. Okei. Tuo eikö tosi vammoja, jos heität sen OP:n vaikka. Kuitti. Komentaja kävi sun merkki, sieltä tuli ihan helvetistä niin. MG tos paskan takaa.
Osuttu, mutta ei mun mielestä kuollut. Osa takaan yksi STG. Räjähteet OP:lla. Kiitos. Oi vittu. Olikin ihan tässä mun vieressä. Kulmalla. Nyt vaan pusketaan se sieltä. Se on vihujen lähestymissuunta tällä hetkellä. Aiti sulkee suoraan etelä. Selvä. MG ja papasat vaan laulaa. Vihun pantteri pingissä. Ei anteeksi P4. Voitti. Just tota. No niin, hyvä. Suoraan vissiin tuon. Joo, mut vihu on vielä infimerkkiä tulee sieltä käysänneitä. Joo. Kohti movea, kohti komentajan movea, mun movea. Täys kuskaa. Ne on siellä vestipuolella tietä. Kuitti. Kuitti. Konekiväri kattoo sit tietä. Savuja ehkä tiellä. Mitä hittoa? Se mun edes tulee äijää, sit 2 äijää ainakin. Just sitä mun suunnalta tulee. Joo. Taloilla on varmaan jo. Juu. No siinä 2 taloa etelämpää. Sai sen äijä sieltä yläkerrasta. Sai mut kyllä. Siellä on suurin osa vihusta on kato tuolla pointista suoraan etelä. Ja toinen puolikas on sit tuolla moven puolella. Okei. Mä vähän luulen, että pointti menee, kun viime päässä tuo kiikolle tosta etelästä. Ne sai just viimeisessä spambaby siitä kävi ja sitten niinku pointti flippas. Joo. Tseffataan kun. Vai olkaa sitten kaatussaan, kattokaa mappi. Varokaa pingin talo. Ehkä tyyppä. Muistakaa naatit, aina vaan yli. Yläkeas taas. Infimerkin talo yläke. Joo. Sieltä tulee ainakin 1 tai 1,5 squadi. Onko vaan tällaista kiihkeetä meininkiä? On. Se on hyvä. Tiellä oleva MG on otettu pois. Hyvä. Puski. Mun ruumiilla lykkät sorpin lähellä. Varo saattaa tulla talo. Oi. Mikä kerta tapettu? Hyvä. Okei.
ruumiin vieressä siellä talon takana. Osui, mutta ei saanut tapettua. Eli puskekaa vaan move. Okay. Lihu on myös Observen puolella tietä talossa. Ruumilla 2, uniruumin. No, saan pari, mutta sieltä tulee enemmän. Hei hitto, kun olisin vähän juossut vaan eteenpäin. Seuraavalla kerralla. Tästä, ai vittu joo, ihan tässä talolla jo. Ruumi lähellä seuraavassa talossa. Mä ajattelin, että se olisi ihan sun oikeinen puolella. Vähän väärin kattu. Joo, ne puskee nyt sieltä näköjään. Ja ottakaa ne flankkiet kiinni, toispuolella taloa. Abel ja George on tossa noin nyt itäpuolella taloa, niin otetaan me se vestipuoli. Selvä. Selvä. Juu. Sulla nyt oli... Joo, tapoi yhden sen. Tieltä ampuukin. Joo. Tää SVT on hyvä ase. Ajetta. Mä tykkään Geneli 3 enempi. Mä en tykkää sit tähtäimestä, ei näe mitään. Tähtä, muutenhan on käytännössä samaa pyssy. Oho. En takakäri kumottaa tai tuo pointikäri. Me kattoo sotasika sitä Käisonia. Ne saattaa tulla sieltä idästä takaa. Joo. Sisänäkö? Kadun päässä juos. Meillä on sisällä sitten. Se lähtis vittu amkia. SVT luoti ei tappanut sitä. Aina osui jonkin saatanan käteen. Vähän on jotain hitreku juttu ehkä ollut tässä kanssa. Taas on punainen käri. Joo. Puolustuskoodi hoitaa sitä. Sotasika ota takaisin vaan linjaa. Charlie onne Ilfimerkki puolella. Itse asiassa Eipeliä noi kaikki vittu vaipattiin tosta. Ai. Idän luudesta tuli kutiin. Menivät just tie yli tosta. Täältä tulee takaa nyt. Aidan takaa. Onks täällä on... Yksilöt tien. Loupehot. Ei oo enää meni pois.
siinä Vaakatien kohdalla. Nurkalta kurkki. Ensimmäiset talot siitä pois. Mitä? Tuossa pingin nurkalta kurkki prukka. No joo. Ne on nyt lähellä sieltä lännestä. Puh. Ottaa tiedä. Se MG paljon. Joo. Pääsiköhän tuota länsikäristä sinne painamaan mitenkään? Saako lähteä kokeilemaan? Joo, ei peli ottaa ton vestipuolen tiestä, me pidetään nyt tää puoli. Ottakaa crossfire sinne vestipuolelle kanssa. Joo, sinne tuli äijä näköjään. Aidan takana siellä Auken puolella. No siinä heti jo eikö länsipuolella saman tien nopeasti. Joo, ei peli pitäis ottaa. Ai pelit meni muuten OP siitä. Siinä tuo kakea oli jo lähellä, mä en tiedä, toimitko siinä ampuu sitä. Viu flankkää kaukaa vestistä. Oi vittu, se on 3 pois etelätalo. hyvä. Eli nyt on aukko. Puski. Kyllä. OP merkillä. Onko se siinä talon takana sit vai? Juu. Lähetän sinne ton koktaali meni sen mynnekkä, nyt meni sen katolle. Ei saakeli. Katiuska rupeaa laulaa, kattokaa vähän karttaa. OP pois, pingi. Hyvä, kato karttaa, että jää sinne Katiuskan alle. Sinne jäi OP luokseen yksi jätkä henkiin, en tiedä oliko officer. En ehti huomata. Voin. Missä Mun on? ruumiin ensimmäinen kontakti STG haavoitettu. Ei vittu. Mä tiedän toisella puolella sen länsipuolellakin. Koska neljä käri tossa E7 siinä heti. Pakko olla. Joo. Observer luultavasti OP. Hei, menetään pointtiin. Juu, ne on tullut sua etelä. OP pois, pingi. Hyvä.
pingiltä OP pois. Tuolta tuli. Hyvä. Puskekaa vaan niin pitkälle kun pystytte, mä tuon opeta lähemmäs, niin päästään jatkamaan sitä veivausta. Saan ihan kivasti tyhjennettyä täältä pingin luota tätä shakkia. Jep. Jotain vastas vielä. Pingin talon ympäristössä. Seuraava spavni, jossa sen verran sakki näkyy. Joo, eli niillä on varmasti se Garrisonin siinä niin kompanissa. Joo. Hyvä. Millä helvetillä se Jumala jo sinne päässyt? Sattuuko se muutama äijän tässä matkalla? Niin? No ihan varmaan. Mep kattoo siihen punaiselle observeen. Saattaa löytää Garrisonia. Juu, mä ajattelin, että mä katson. Tää on tyhjääkin täällä. Voitti. Mä oon täällä äijää näköjään liikkeelle, että jos mä kuolen, niin todennäköisesti on käri täällä. Tuossa on ainakin äijää menee, mutta... Movelle suunta. Joo, nähdä käriä vielä, mutta... Yrittivät tappaa, mutta... Liikettä vaan tossa. Joku ääni kuuluu. Joku Garrisoni move. Tossa on Garrisoni, tossa tarkka käri. Mä oon just kuolleen. Pitäkää pingiä. Elikkä Joo, mä näen, joo. musta vähän itää nyt meni yli äijä. Alright. Ja jos on ne 2 viivaa, niin sitten niiden väliin pistät kärjen merkin, niin se on siinä. 2 viivaa. Se sitä, tai niinku toi vihreä viiva, mikä ei mun... Oh. Vähän etelämmäksi. Siinä, jes. Yes. Aina siitä saataisiin näköyhteydellisen käri. Juu, kyllähän se tossa oli, mutta... Henki lähti. Joka nyt vähän rupesi tarkkailemaan, kun pääsi sinne. Joo, kyllä siinä aika paljon porukkaa ottivat niitä taloja haltuun. Uusi OP. Tavoite on nyt mennä movelle. Kuitti. Eli ottaa se käy pois. OP kuuma. Joo. Joo. MG tykittää sitä sieltä idän suunnasta. Että pääskö sinne? Huoli. Niin saakeli.
Haita vähän savuja siihen. Pingiläs pomni. Joo, se on se käy. Joo. Siinä on jumala vielä yksi. Ja MG. Onko se sitä pois? Sain tullut. Yes. Hyvä, putsatkaa aluetta, ottakaa vaan etelämpää lisää. Siellä on vielä joku hengissä, ettelen AD. Saako teet uudet explosivammut? Tohon jäi yksi. Joo, kyllä saa OPlle. OPlle suplit. Kuitti. Ai OPsta vähän etelä. Baltialla request suplit. Alrighti, vien. Jos pussikaa sitä etelää vaan pidemmälle, koittakaa flankkää ns Moven kautta attackille. Menkää niitä selkä. Suplat maassa. Ja MG voi jäädä kattoo siihen missä defendi kohtaa tonne vähän itä. Saa vissiin komentaa täältä. Push Garrisoni observe. Ei vitsi, sieltä ammutaan sitten Superjardi, juu. Joo. MG, mä saan sen komentaa tästä näin. Eikö se oliko joku officerin näköjään? Tärkeä näköinen tyyppi. Onks näitä ikkunoiden korkeuksia muutettu, kun ei pysty crouchista kattoo ikkunan karmin ylitse? Ihan joo. Täällä juoksee pari äijää. Okei. Yes. STG. Eikö tolla puolella? Vestipuoli eikö ollut? Onko se edes? Mä olin ihan aika varma, että kuulin. Juu, oikea merkki. Jättäkää vaan se MG ja Eipeli katsomaan sitä itää. Me mennään tonne Westiin Move Attack tai Move Observe Attack. Etelässäkin sen Infimerkille voi mennä, jos siellä Infi kerran oli. Oli. Alright. Hyvin lähellä ruumista, eli mun edessä olevassa talossa. Eli just Infimerkin talo. On siinä. Ja siellä on enemmän. Se talon takaa. OP-talo näköjään vai siitä? Onkohan se tuossa? Okei. Joo, ottakaa etelään vaan. Niillä on OP-tä Garrisonisi. Infimerkillä. Joo, tuolta tuli MGS. Juu, se ampus. Rekka. Supirekka tai joku rekka tulee täältä, nää menee. Supirekka menee tuolla. Voitte. Jää siihen niin. Ja heti kattoo mitä sieltä tehdään. Aapelin OP kuuma. Joo, siellä on Garrisoni Observe. Osa näkyy Infi. Puoliks?
Se kuoli pingistä. Okei. Tässä oli soppi, mä tuohon. Yes. Tuossa kulmalla yksi kaveri enää, onko se vaikuttaa? Ei ollut rakennettu mitään sillä. Pingiltä jäi. Voitti. Jason on vissiin otettu pois sieltä. Voisin kuvitella, että Aapeli otti jo. Pari ukkoa hortunut tuossa pingluun. En näe pingiä. Se meni ihan vituille. Kiekko. Kirkko tippaa, se ymmärtää se tippuu. Oi vittu mun perässä on Ei tuuma. No ne juoksi sitä avointa peltoa. Ätäkissä. Osuma. Tankin taakse tiputettu 1. Okei. Osa pengissä näkyy 1. Sieltä tulee lisää. Jees, hyvä. OP on varmaan tuossa se OP merkillä. Joo. Joku yrittää ampua kovasti. Supplyboxi valmis kun tarvin. Ei lähtenyt onko mitään opetanta. Okei. Ampuu enemmän Noortin suunnalta. Juu, tuolla on vihupointilla, ne tulee pohjoisesta. Ja Suunnassa Airheadi tippuu. Juu, se on Mihin meidän suuntalle? Okei. Ei hetto voittu. Yes. Putsataan tää alue nyt ensin, että ne saa OP:ta nymssejä. Tuon talon takana on yksi pingillä. Okei. Osuin. Ei kuollut. Selvä. Vielä Kitson kivennys yhdellä kertaa. Eli tässä tän pikku... Okei. Missä me on? Juu, just siellä. Lähtekää eteenpäin vaan. Meillä on nyt puolustajat täällä. Lähtekää vaan eteenpäin. Okei, selvä. Kuitti. Paine takaisin etulinja. Meillä on STG vielä vestipuolella. Kirkos. Joo. Ilmakos. Tai siinä kirkon ympärillä, mutta joka tapauksessa. STG tuhottu. Tuo pulottaa tuo yksi kärmenä. Joo. Joo, vesti. Siellä on yksi suoria jossain vestissä. Pingillä nähty porukkaa jo. Kuka vesti? Takaisin puolustus. MG voi jäädä kattelee. Joo, näköjään menettä. Mä menen tonne missä pulottaa tuo käri. No mä lähden juokseen siihen sun kanssa.
pidetäänkö me tää Fox 6 linja? No niin. Teppo, nyt kaikki vaan puolustamaan. Juu, Tässä on lähellä on joku MG heittää ampumassa. Kirkko haltuun. Selvä. Ironikkisellä MG:llä näköjään. Jordi mun ruumiilla. On sottu kehä. Se on vieläkin siinä. Pingel kuoli. Hyvä. Kirkko kiinni, kirkko kiinni. Joo. Vihun panteri. Panteri pingil. Oota, mä oon kuollut. No, se ilmoitettiin. Ilmoitettiin. Yksi osuma. Toinen osuma. 2 osumaa PCC, mutta mä haluan spawnin kohta, niin mä yritän saada sen silloin. Pingillä on porukka aika paljon. Mies ja unitarium spawnit Saat vielä varmasti vaan sitten räjähteet. Joo, niin oli, mutta joo, se tuli kaveri pihalta. En kerennyt palaa hakemaan. Matti lähti kikessä, sä voit saada sitä pyllyä vielä. Lähti Etelä-Opesta. Taitaa olla kirkon moksuhaudoissa on kirkossa. Siellä on kirkossa 3 vihua. Jumala, jos olisi pohjoisen juoksuhaudassa yksi mies maate, tapoitko? En huomannut. Kirkosta yksi pois. Etelän juoksuhaudas on kans. Teppo suoraan sinun. Tää tulee infiisit kans jo. Juu. Ai meni OP ja käy. Kuolleet äijät OP. Puoletko supply-boksin sinne? Kyllä. Edelleen pingil. Tulossa. 10 sekkaa spawn. Ei mene kyljestä. Panteri perääntyy. Jep. Alkaa pingille. Tulevat tuon talon takaa. Oh, dude. Ättik. Joku istuu jossain tässä meidän OP lähellä. Se on ollut kuuma vaikka. Iät ja ajat! Kuoli. Nice. Ne tulee tosta idästä. Lämmittää vielä. Juu, idästä ja etelästä. Yes. Sai täältä kirkot tyhjäksi. Mä tuun sinne. Talon ulkopuolella ihan halaan tätä. Joo, nyt täytää jengiä tänne täällä on helvetisti. Mä tuun. OP paloo. Too close. Niin, Käisoni sentään. Sekin on kuuma. Se jatkaa varmaan siinä talossa. Takana on ainakin pari. Tässä oli kulmalla kyttäs. Minun raadalla tulee just unitarium sisään. Joo. Ai se hitto, se oli tullut jo. Ajattelin, että se oli siellä ulkona. No käyttäkää käy. Pääsette pian spawnaan.
puskette etelä. Ai saatana. Tosin talos. Kun tässä DP:ssä on pieni lipas. Pingissä. Oi. Siellä on äijää. Koitan nyt saada se OP, niin saadaan veivejä nopeammin. Taitaa se Tigeri tulla takaisin, eiku Pantteri. Pingillä. No, Pantteri siellä pitemmin. Okei. Oliko sulla pingisiä pantteri? Jaa. Minun talossa. Talossa. Kahtoo teitä päin ikkunasta. Tien yli. Hyvä vaan. Pantterista infoja. Liikkuuko paikallaan? Ei näköjään vaihtaa, mut Eiks toi... En tiedä, en tiedä osuko, en kuullut sitä ääntä. okei. Tien yli. OP sain, tuolla menee tankki tuolla. Infimerkillä on infiä sitten. Sain OP tästä. Ja tankki on musta etelä. Keltaisen talon takana jotain sakkia pingillä. Olisikohan toi April tehtyä Garrisonin tonne ainakin. Garrison punaisena. Mutta ainakaan tulee tuolta Nord-Westistäkin. Kiertäytyminen taakki. Hitto. Tässä Garrisoni lähtee. Juu lähti, kun toi talo täytyy nyt ottaa se infimerkki välittömästi. Veikkeli ja pojat tuli siihen, niin menkää ottaa toi testi. Meillä on oopet. Selvä. On pian, mut kun piti ampua tota äijää. Infimerkki tyhjäksi, okei. Kärsen lähtee takaa. Noit. Suplit siihen OPlle sitten heti kun mahdollista. Kuitti. Se tyhjä se infimerkki se. Vien heti. Pitäis olla. Yes. Joku ampuu smokeja nyt tällä. Joo niin ampuu. Mä ihmettelin kans. On kanteen takaa merkkiä. Tuolla on ainakin infi. Boksi massa opella.
Tuossa on Panteri, joo. Koilti. Poskekaa se. Oi mitä vittu. Eikö tossa ikkunaa pysty heittää tota? Vihu puskee nyt kovaa tosta Fox 7:stä. Hemmekin pääsin tuohon taloon jo. Pantry pings. Tarkka. Joo. Paatiossa tulee siihen. Jep. Keisoni kuuma. Tulee etelä tai southwest. Kuitti. Tuosta saa lyhyen tästä talolta tuli. No se meni. No tosika, jos pystyt, niin puske sitä puolta tietä. Juu. Oi saakeli, joku siinä ihan siinä rauniolla. Rauniot kuoli 1. Hyvä. Pantteri on edelleen siellä tutuspaikassa. Hevi varmaan Rukaa tällä puolella tietä on kans yksi vielä. Tässä talossa varmaan. Ei hitto. Ammutaan idästä. Juu. Stream. Joo, siellä on. Niillä on. Sain Venäjän tästä. Katsoks ne taas täällä? Puskekaa etelään vaan. Yes. En se mikä kereetä. Sinne meni IS. Tuolla takana. Joo, Ei saada. Keris on hot. No muuta. Minun talossa taas. Mikä tulee? Tämä L-muotoinen talo. Yksi ukko sisällä yläkerrassa. Tien vastapuolella Hoopesta ja Garrisonista. No siinä ikkunasta ja aidan takana. Katso meitä meni kärriin näköjään tosta. Juu, siivaaks tuolta tankille. Tapoin sen. Tarko suplit siihen? Se on vartti. Minkä suplait? Eikö se OP lähden varmaan taas? Laitetaan. Kyllä. Toi on nyt pakko saada toi vesti kiinni välittömästi.
Miten ne sinne tulee koko ajan? Just tyhjennettiin se. Tulee heti kun sieltä lähette. Joo. Maanalainen tunneli. Alakerta, soipi. Mies. Joo. Ampuu suoraan OPlle sieltä vestistä. Ei, täällä on täällä talon sisällä tosiaan. Ai pari äijää. Vitu. Okei. Kiteytyy tuohon sanaan kyllä kaikki. Kädessä on tippu. Joo, kaikki tippuu. Joo, nyt meneekin. On tässä vähän enemmänkin näköinen. Todella saa laittaa satselin siihen. Mistä tässä oli kulmata? Laita granaatiin. On eteen, jumalauta tuolla se on eteen tuolta puolelta. Joo, toveri, latasin just siellä kävi. Hyvä. No siellä. Tunne, kun sä lataat ja me jätetään ja tulee. Sai osumia monta. Joka Juskar lauleskelee sitten sinne, kattokaa taas. Ja tiukkaa deffiä kyllä on saatu aikaiseksi, että ihan hyvä. Tänään on ollut itellä ainakin osumapäivä. Ja niitä kiitos tappaa tuolla. No niin. – 79 tällä hetkellä. No, se on kyllä Joo. komea luku. Tänään konnektaa hyvin noin kudit. Joo. Niin oliks SVT hyvä asia vai? Ihan huikea, aivan loistava. Paskakoppi hämminkin palat. Mihinkään ei saa, joka paikassa on luuta. Lumen päälle ei voi laittaa. Menkää Movesta eteenpäin. Putsatkaa se alue siitä. Yläkärässä on. Ja sit pistäkää Yläkerta. crossfire sinne. Sehän oli hyvin heitetty. Eli Move kiinni ja compoundi kiinni. Saadaan MG siihen ja joku muu. Selvä. Luultavasti OP tuossa OP-merkillä. Joo. Ja sitä on otettu pois.
Oli vissi pois. Ei ne OP:ta tässä. Paha vinulle nyt pystyy olemaan takas. Tuolempaan. Juu, ja sit... Jaa, sisällä. Yläkerta. Yläkerta. Sviippasin yläkerran, mut jotenkin en nähnyt. Täällä on yksi. Nähdään lampun ikkunaa. Puoli. Loistavaa. Tuota on Eikä myöhemmin nyt jää huolella. Hyvä. Sit tähän näin ja crossfire joka helvetin suuntaan. Tuolta juoksee. Pestin. Tuossa jossain. Joo, westist kautta southwesti tulee kuulla. Tää on se niiden niinku highway tohon Saint Manille, eli meidän pakko pitää tää. Mä pistän OP:n tähän. Joo. Laittakaa miinojen virusta siihen vielä. Täällä oli infi vielä. Joo, sehän tuli yllätys aina itsellekin, että se oli tullut vähän meidän läpi. OP meni. Mitä? Vieläkin. Mistä toi tuli? Oli varmaan täällä ylhäällä piilossa. Se oli istuus täällä joo. Oi, 90 sekuntia. Sori. Ei mitään. Tosta tuli vieläkin. Kattokaa sitä southwestia. Infimerkki ja siitä westi. Hienosti kaverit rottailee täällä koloissa. Oh. Sieltä tulee lisää. Infimerkki. Aina dynsiin. Joo, kattokaa sitä vaan jatkuvasti. Sieltä tulee ja ottakaa yksi mies eteenpäin ja kattokaa. Mutta teitä on 2, niin pitäkää peimettejä vankin. Täällä on sisällä mun ruumissa. Joo, täällä on jätkä. No vaikka Satcheli paukku siihen. Ei hitto kun ei oo. Onko se yläkäs vai? Yläkerrassa on viimeksi nähty. Pingi suuntaan. Meni granaatit. 45 sekuntia vielä on. Ensikäri meni lukkoon. Reikkeri menitti siitä näköjään OP:nsakin. — 20 sekuntia. Meiltä on vesti käri. Hyvä, sit vaan puhtaaks tää alue. Tuolla oli liikettä pingi. Juu. Ja jos ei muuten, niin vittu satselitaan taloon. Pingi suunta näkyy vähän väliä lähtöön porukka. Joo, tää taloni on tyhjä. Tuolla pingillä liikkuu. Nää on varmaan toisessa squadin heinissä nää. Tossa oli 2 miestä. Vittu väärä pingi. Tossa. Niillä on OP jossa siinä lähellä. Okei. Poistettu. Nice. Sit vaan sinne vestiin sitä kuullaan. Tuolla on infi, tuolla observer. Joo, sieltä tuli. Se voi olla käärikänyt, meillä aika lujaa tuli sieltä. Täältäkin tulee. Tuolta juoksevat. Joo. Pingillä.
paljon äijää sieltä. Tuot tulee niitä äijää nyt niin paljon, että tossa... Jep. Tuonne jos yksi. Tuot nyt tulee. Pantteri pingil. Juu, se on meikillä. Eka. Joo, ajattele sanoa. Tuon talon takaa tuot tulee. Joo, mä heitin siihen toi käisoni. Joo. Pantteri. Joo, se merkastikassa. Hitto kai sä nyt. Silloin kun sitä eniten tarvis. Kyllä. Ei oo koskaan silloin. Eli nyt pidetään siis nämä paikat ja odotetaan kellon loppuun. Ottakaa niin paljon alaa kuin saatte, mutta pidetään spawnia-aallot samasta paikkaa, niin pidetään sen, mutta saadaan myös vihuta spawneja pois. Selvä. Pelataan niin sanotusti fiksusti. Niin, misä mitä? Siellä oli äijää se just missä se kärri, se on oikeesti, se tuli nyt varmaan 20. Missä se pantteri on? Se meni länteen. Vittu. Okei. Toi jäi vaan osaksi. Se päästyi sinne taakse, loistavaa. Pidetään meteliä tää näin. Joo. Pantteri. Pantteri pois vai? Aivan loistavaa. Ottiko sä Uni sen pois? En mä tiedä, oliko mun viimeinen kuti onnistunut. Tai se mun vika osu. Katsotaan. Mä vielä pantterilla tappaa. Piekles Destroyed 1, eli todennäköisesti saa sen viime. Oo, tää on hienosti, että se on raata. Vittu. Löytyykö käri? Saatiin tankki tukee hyvin. Joo. Siellä on STG vielä jossain hengissä. Kuinka se kärsinyt? Juu, mä sain sen pois. Jes. Joo, mä sanoin väärän chattiin. Ei. Tuolla menee meidän kärit Tossa tulee infi. Vihu on kuulemma Keison jossain selässä. Ottakaa te, ketkä ette tee mitään, niin takaisin. Onko arvio missä päin? Luultavasti ei kyllä. Tuolta Tuolla on merkattu infiä. Tonne Observe merkattu infiä, mutta ei niinku tiedä mistä se tulee.
Okei, mekään kurkkaas miltä siellä näyttää. Vitosesta sitten. Siellä niillä on ollut aikaisemminkin. Kyllä täällä on liikettä. Jossain tuolla tosiaan. Okei. Meillä tulee raskas tankki kattelee tätä mestaa. Joo, hyvä, hyvä. Tankki tulee taas. Joo. G4. Yes. Hei, menkää muutama seikkailemaan Observeen ja kattokaa ettei vaan käy huonosti. Katjuska tuli tänne infimerkille. Selästä käys on tuhottu, Infia on tuolla just Observe-alueella. Te ketkä ootte sen, niin pitäkää hauska. Ei joo, nyt on se Käisoni kuuma, elikkä defendi. Jo 6 minuuttia. Jep, etulinja on nyt pakko ottaa takaisin. Hedi keskelle kiekkoa. Täällä on pingil sakki. Ei perkele, mä ammuin ne kaikki. Huhhuh. On se. Täällä on jonkun verran sakkia. Hiisi nelosen juoksuhaudastus pitkulaisessa edelleen tässä oikeanpuolimaisessa päädyssä. Joo. Ja ne valuu sieltä tonne näihin komppeihin, talokomppeihin. Hedi on pois. Hyvä. Mutta idän suunnalta. Joo, vihon suplit putoo taas tonne. Panssari 4. Käris on lämmin. Missä meni? St. Maryn takana. E4 täältä pingiltä. Joo. Menkää auttaa sitä Käisonia tuon. Selvä. Pointin pohjoispuolta, siis. Joo. Pommiran tuli voi vittu. Taitaa mennä Garrisoni siinä. Ei kun tappoi sen vihun silloin, se tappoi oman. Oikeesti kyllä oli. Juu. Onko se tosiaan siinä jotain kärjää tai muuta? Juu, siihen tippu suplit poistin. Hyvä. Niin, vihollista on pottialla Observerissa. Tulevat vestistä suojaan. Tässä saa. Mä käyn. Pingin talon takana jotain. Oi vittu, täältä tulee muuten. Meidän tankin takana mun ruumilla. Joo. 3 minuuttia, jes. Joo,
vai observe? Selvä. Otetaan nyt safeista safein, niin eikä yllätystä. Joo, ne käytti pommirani just Mä tässä. tuhottu sieltä takaa. Loistavaa. Mut tappoi äsken MP40 tosta, et mä en tiedä saikin joku se jo. Tai no Tepposen varmaan sai kuitenkin jo. Vihollisen OP pingistä tarkka. Koitti. Vihollisen Garrison täällä pingel mun luona. Hyvä. Se otetaan nyt pois. Ai. Mutta täältä vestistä kaukaa tuli jotain hemmoja, niin mennään nyt ottaa muutamat tapot sieltä. En mä katso juu. GG. GG. Antakaa mulle yksi tappo vielä, sit se olisi helvetin tyydyttävä luku. Paljon vielä. Tasan 100. Ammo mut sitä. Ei se silleen voi toimia. Eikä jo tule kiinniuksi. Muiden tappamista taitaa laskea vaan. Se on ihan kunnioitettava luku kyllä tuo. Mitä sitten on vielä? Meillä on elässäni ampun näin hyvin. Tänään on ollut ihan osumapäivä. Joo. Uudet koodit vai? Se on varmaan toi kalja, miten me juon. Tai jotain hyvää osumakaljaa. Mitäs kaljaa? No niin, sit. Jotain pienpanimokaljaa, hienosta kaljaa. Teppo, onko sulla supleja? Oh. Voidaan ottaa lisäpisteet, jos viedään tonne vähän kauemmas. 200 metriä tuosta Observesta, niin... Et se sitä tappoa kuitenkaan haluu. Mä luulen, että se laiva on nyt seilannut. 99 on ihan hyvä luku. Se on oikein kiva. Saat ampua mut, jos sieltä nyt oikeesti. Siitä ei saa tappoa oikein. Oliko joku fiktimisen? Mikä sulla on fiktimisen? Tepolla. Viktimi on Joonas, alaviiva 1, 9 kertaa ammuttu. Mulla on villipoika 9 kertaa. Mulla on Joonas kanssa. Tuossa Teenin kanssa. Se Joo, on meidän varmaan 7 Meidän vastakappaleet tuolla. Alkuun mulla on Joraatteri vastassa ja muut, et se porukka. Jes, elikkä voi jatkaa pelaamista, se voi estää, ja sit voi joinata uudestaan ja siitä täyteen. Okei, mä Easy. jatkan. Niin, GG. eli GG. servulle tulee Essu, muistakaa pistää kommedi. Ja sitten voi liittyä uusiksi ja jatkaa pelaamista täällä. Jos siltä tuntuu. Onko porukka tonne vielä tohon niinku birthday voice aula? En mä tiedä. Me voidaan ottaa joku pikku briefi tässäkin. Mitä mieltymyksiä pelistä kautta aggressiivisesta johtamisesta. Otetaan vaikka ylhäältä alaspäin, jos on jotain. No niin, jumalaa, random peli. Ei, hyvä meininki. Hyvää liilausta oli ja selkeetä. Kyllä tiesi aina, mitä piti tehdä, paitsi alkuun nyt oli tietysti meikäläisen törmännyt siihen, mutta minkä nyt on servo tai mikä lakien vähän piikki, mutta kiva oli pelata tässä ryhmässä. Joo. Ei se on, ei se ollut komppipeli. Ei ole niin paha. Teppo. Menikö sä hakee juotua? Mitä, minunko vuoro? Joo. Johtaminen oli selkeetä, koko ajan ties missä mennään ja pidettiin se oma tontti hyvin ja ei tullut semmoista tunnetta, että ollaan eksyneitä tai että tulee hätäkäteen, että kaikki oli hallittua ja osumatarkkuus oli tänään ihan loistava, että hyvä mieli jäi. Tämä oli kiva. Olisi kiva vaikka tämmöinen joku